Tiedätkö mitä, Harri? Meillä on tänään vieraana ruokavieraan lisäksi myös taiteilija vieras. Oho. Joo, meillä on täällä Milla Paloniemi, joka on tuttu kiroilevasta siilistä ja kiroilevasta hiilestä. Tämä hiili on mulle ihan uutta. Mm. Mutta mä ymmärsin, että sä suostut piirtämään meidätkin. Joo, mä tässä teen muistiinpanoja parhaillaan. Jaha, mä en halua nähdä niitä. Hieno takaraivo. Vieraanamme on tänään mies Jevla Sos kastikkeiden takaa. Kastikemestari Kaius Gestranius. Ruokalistallamme on gluteenitonta pizzaa ja espanjalaista mantelitorttua. Studiossa on mukana myös touhujamme ikuistamassa piirtäjä Milla Paloniemi, joka tunnetaan kiroileva siili ja kiroileva hiili hahmoistaan. Mukana on myös banaanilettu vinkki. No niin, rakkaat ystävät. No niin. Me tehdään gluteeniton pizza, koska meillä on tänne hyvä pizzakastike. Mm-hmm. Kiitos. Mulla on tossa toi pohja jo valmiina. Gluteeniton pohjahan on silleen skidisti haastava, että kun siihen ei tule sitä sitkoa, niin mä näytän, mä kaulin sen kahden leivinpaperin välissä, niin silloin se, kun se on vähän sellainen tahmanen. Ja sit mä paistelen munakoisoa, sipulia, sulle jäisi Kaius tehtäväksi, niin halloumin raastaminen ja sitten näitä puoliksi näitä närpiöläisiä. Joo, aletaan hommiin. Gluteenittoman pizzan pohjaan tarvitaan tietenkin muun muassa gluteenitonta jauhoseosta. Täytteeseen tulee muun muassa munakoisoa, sipulia, kirsikkatomaatteja, halloumijuustoa ja luonnollisesti tomaattikastiketta. Hei, ja sä oot tehnyt tämmöisen jevlasoosin. Joo. Mistä se idea sai alkoi? No se oikeastaan tuli siinä, mitähän siitä 6-7 vuotta sitten, kun ostin ensimmäisen tällaisen jenkkityylisen savustimen ja sitten ostin kaupasta BBQ-kastiketta ja huomasin sitten, että ne on täynnä EKD ja lisäaineita ja sitten tuli semmoinen idea, että eihän se nyt oikeasti voi noin vaikeeta olla niin kuin hyvä BBQ-kastike tehdä. Et siitä se idea lähti sitten syntymään ja koekeitoksia tekemään ja nyt ollaan sitten päästy siihen tilanteeseen, että niitä on maanlaajuisesti saatavilla sitten meidän BBQ-kastikkeet ja meillä on tullut vähän ketsuppia ja muita maustekastikkeita sitten myös. Niin montaks mukaan näitä on erilaisia? Me on tällä hetkellä vakiovalikoimissa 7 kastiketta. Mitä? Anteeksi, kuinka monta? 7. Mä kuulin 37, mä ajattelin, että herra jestas. 7 tuommoista maustekastiketta ja sitten meillä on toi meidän tomaattikastike sitten uusimpana. Ai tää on nyt uusin? Se on uusi ja se valmistaa tosiaankin pohjanmaalaisista hävikkitomaateista. Aha. Tomaatit, jotka ei muutoin sitten kelpaisi kauppoihin myytäväksi niin niiden koon ja muodon vuoksi. Et siinä on aika tiukat säännökset näissä, että minkälaisia niitä tomaatteja pitää siellä kaupoissa olla. Et sehän on semmoinen tietty luokittelu niissä. Et isoin osa tomaateista, mitä meille tulee, niin ne on sitten joko liian pieniä tai liian isoja. Että ihan semmoisista pienikokoisesta sitten semmoisia oikeasti tosi jättitomaatteihin. No, miten sä keksit tämän idean, että sä alat tehdä tällaisista hävikkitomaateista? No meillä oli, alkujaan oli idea se, että me haluttiin nostaa meidän kotimaisuusastetta meidän näissä muissa maustekastikkeissa. Ja sitten sattumalta tapasin sitten tämän pohjanmaalaisen kasvattajaosuuskunnan edustajan sitten yksillä messuilla. Ja hän toi sitten esiin heidän tämän hävikkiongelman, että tulee satoja tuhansia kiloja hävikkitomaattia. Että voisiko me jotain keksiä? Anteeksi, kuinka paljon? Satoja tuhansia, että tänä vuonna on aattelepa, vähän. Harri, tätä. Onko niistä ennen tehty niin kuin siis mitään? Ne menee biojätteeksi ja sitten jatkojalostukseen siitä. Hyvät tulevat käyttöön. Niin. Joo, että maailma pelastuu. Tavoitteena se, että tässä muutaman vuoden sisällä saataisiin hävitettyä se ongelma sitten niin, että me voitaisiin niin kuin puhua siitä, että kaikki tomaatit Suomessa saadaan jatkojalostukseen. Mahtavaa. Tässä vaiheessa me käydään kurkkaamassa toista herkkua, nimittäin banaania ja sitä, kuinka se muuttuu letuksi. Nyt tulee kiva vinkki, jos olet viikonloppuna tehdä vaikka tämmöisiä pieniä makeita lettuja. Erittäin yksinkertainen resepti. Tämä on maidoton ja jauhoton. Eli käytetään yksi noin 180 grammanen banaani, siihen 2 kananmunaa ja 1/2 teelusikkaa leivinjauhetta. Sitten vaan sauvasekotin käteen ja soseutetaan. Voit antaa ihan hetken aikaa sen huoneen lämmössä vaikka vähän tekeentyä. Ja sitten vaan rypsiöljyllä paistellaan ja nyt saadaan tosiaan maidottomat letut aikaiseksi. Ihan mielettömän hyvän näköinen paistopinta.
Sitten vielä pieni lisuke, eli yksi banaani. Mulla on vähän sokeria, mä otan tätä banaania, vähän rypsiöljyä, paistinpannulle ihan pieni sokeripinta ja paistetaan banaanit lämpimäksi. Kun letut on valmiit, banaania pintaan ja koristellaan tuorella mintulla ja sanotaan, että kokeillaan siellä kotonakin, miten banaaniletut onnistuu. Moi! Munakoisot on valmiit, eli tämmönen tumma paahto. Miten sä sait tommosen mielettömän pinnan niihin? No, sitä kutsutaan ammattikielellä paistamiseksi, mutta ei siis siihen pitää vaan laittaa tarpeeksi öljyä. Mutta tulee aina sellaisia löllöjä niistä. Niin, mutta se pitää olla tarpeeksi lämpöä, mutta sitten jossain vaiheessa munakoissa rupeaa palamaan. Pitää olla hereillä. Niin taisi, en mä tiedä, pitää osaa, mutta pitää niinku katsoa, että ne värit pysyy. Ja sitten sehän imee hirveästi öljyä. Siinä on aika hyvä olla sitä öljyä. Sittenhän se, kun se kypsyminen etenee, niin se öljy hän valuu sitten sieltä vähän niin kuin pois. Se ensin imasee kaiken ja sitten se rupeaa luovuttaa sitä jossain vaiheessa. Sitten mulla on tämä taikina, eli idea. Tehdään pyöreä kiekko ja sitten laitetaan toinen paperi päälle ja sitten tämän sisällä kaulitaan se. Laitetaan vähän sitä gluteenitonta jauhoa sinne pohjalle. Koska tää on tämmöstä höttöä, niin tästä ei pysty niinku pyörittelemään ja heittelemään tai mitään semmoista. Niin, se olisi hetkessä valmis. Tomaatit riittää. Sitten halloumia raasta, puolikas halloumia. Ja meillä on kohta pizza valmis. No niin, mahtavaa. Hei, sä oot kotosi Inkoosta, mutta nyt sä toimit Lappeenrannasta. Joo. Miten semmonen pääsi tapahtumaan? Naisen vika. Miten se silleen kävi? Vaimo on tuolta Kaakosta kotoisin Ylämaalta, niin sitten tuossa 5 vuotta sitten päädyttiin tämmöiseen, että haluttiin kasvattaa lapset vähän pienemmällä paikkakunnalla. Niin onks Inko oli tosi iso? Me muutettiin pääkaupunkiseudulta. Okay. Tuli niinku yhdestä äänestä. Niin. Joo. Et Inkoosta ei lähdetty, että me asuttiin pääkaupunkiseudulla, niin sitten tuli semmoinen päätös, että lähdetään katsoa tuonne itäänpäin ja sinällään itse käynyt työn puolesta melkein viikoittain Helsingissä, niin mun mielestä se on kuitenkin aika lähellä. Et se ei ole kuin semmoinen vähän päälle 2 tuntia, niin pääsee stadiin ja siellä on tosi mukava asu Saimaan lähellä. Et siellähän on luonto on lähellä ja kaikki näin. Lappeenrannassa on maailman parhaat lihapiirakat. Onko? Joo, mä oon aivan siis. Kesämäen lihikset. Se on mä olen one and only. Mä olen niihin siis niinku. Mä kerron nopeasti. Jos mä käyn Lappeenrannasta ja mä ajan ohi siitä, mä tilaan niitä 50. Mä syön siinä matkalla niin kuin ilman mitään, ei mitään lämmitystä eikä mitään, niin mä syön suunnilleen 8 siinä matkalla. Kun mä minkä kokoisia ne on? Semmosin. 8 syöt tollasta? Joo, ne ei ole niin paksuja ehkä. Oletko koskaan semmosia kuullut sellaisesta trendistä kuin totuuden puhuminen? Mä lupaan, että mä oon syönyt kerran sen päivän aikana. Huomaat, juttu alkaa niin kuin smoothimmaksi. Mutta kyllä niitä 4 menee siinä ajaessa ja sitten 4 himassa. Tosi pitkä matka. Niin, ehkä niin. Menit Ivaloon. Mutta Milla on nyt piirtänyt meitä tuolla koko ajan meidän takana, niin käydäs katsomassa, että minkälainen siitä teoksesta tuli. Milla Paloniemi on tunnettu kiroilevasta siilistä, mutta hänen uusin piirroshahmonsa on kiroileva hiili. Kiroileva hiili kannustaa ja auttaa tekemään ilmaston kannalta fiksumpia valintoja kaupassa. No niin, hei, näytä mitä sä oot tehnyt. Tadaa! Tunnistan. Ainoa, kenellä on kunnon karvat päässä. Yhdellä ei ole mitään täällä niin kuin päälailla ja toisella on tolleen kynkkä. Niin, te olitte aika jotenkin tommosia valmiita hahmoja siellä. Sä oot kyllä ihan uskomattoman taitava. Kiitos. Ja hirveellä vauhdilla. Oot kyllä taitava. Mun tukka on nimittäin just tollanen. Moni ei ymmärrä sitä. Kuinka kauan sä oot piirtänyt? Ihan niin pienestä lähtien, kun vaan pystyn muistamaan, että tää on ihan tämmönen mukavuusalue minulle piirustella menemään. Oot sä piirustellut menemään usein telkkarissa? En oo tämmöstä live-piirtoa tehnyt niin paljon. Että oliko susta kivaa? Oli ihan tosi kivaa. Mustakin oli kivaa. Musta on piirretty kuva. Se on aika siistiä. Mitä sä siellä pyörittelet noin vimpatut? Mulla on tossa se sipuli ja valkosipuli ja sitten tätä piti vähän lämmittää. Miksi sä teit tolle? Että mä saan korkin helposti auki.
vähän lämmitetään, saadaan pikkasen siitä vielä sitä nestettä pois, pikkasen paksummaksi. Levitetään se pohjalle, sen jälkeen halloumi, munakoisoo ja puolikkaat kirsikkatomaatteja noita. Ja sittenhän meillä on pizza valmis. Tämä on tietysti hyvä tehdä tämä soosijuttu. Tämä voisi tehdä ihan ensimmäiseksi niin, että se ehtii vähän jäähtyä, koska toi taikina ei välttämättä niin hyvin kestä sitten sitä kuumaa soosia siinä päällä. Miten toi ei nyt näytä mun mielestä ihan siltä jäähdyttämiseltä? Ei siis, tämä ei nyt näytä vielä, mutta siis se Mä älä nyt kiusaa. No vähän kiusasin. Mutta käydään me nyt tässä välissä lyhyellä katkolla. Katkon jälkeen jatkamme kokkailua Kaijuksen kanssa ja teemme espanjalaista mantelitorttua. Tämänkertainen vieraamme on Kaijus Gestranius, jonka kanssa teemme gluteenitonta pizzaa ja espanjalaista mantelitorttua. Ohjelman lopussa maistellaan myös Aleksin ja Linnean valitsemaa ruokajuomaa. Eli muna ja sokeri vaahdoksi, mantelijauhoja, vähän sitruunaraastetta laitetaan tänne noin. Ja sitten tämä pohja on tämän jälkeen valmis. Onko toi gluteeniton? Tuliko siellä vehnää ollenkaan? Jännä kysymys. Ei tullut. Yhtäkkiä. No niin. Meillä on gluteenittomat päivät. Nää vaan sekasin tänne kevyesti. Ja sitten tämä kaadetaan vuokaasta 75 astetta 30 minuuttia alatasolla. Ja sitten tämä tulee tämä kakku. Ja sitten sen jälkeen siihen päälle tulee vaan pahdettuja manteleita ja tomusokeria. Sitten me tarjotaan mandariineja ja tuommoista kermavaahto-tuorejuustovaahtoa. Sen kaverina? Niin, ne tulee niinku saidina. Joo, okei. Okay. Pitääkö nämä pilkkoa? Joo. Ja sitten tuossa on kermavaahto, niin siihen vähän karvasmanteli sekaan ja sitten vähän tuorejuustoa ja ton sekoittaa. Appelsiinin kuorta raastetaan sinne. Mä lyön tän tonne uuniin ja puolen tunnin päästä meillä on valtava hyvää torttua. Espanjalaisen mantelitortun pohjaan tarvitaan kananmunia, sokeria, mantelijauhetta ja sitruunankuori. Täytteeseen tulee muun muassa laktoositonta vispikermaa, vaniljatuorejuustoa, appelsiinin kuorta, mandariineja ja sokeria. Millainen prosessi se on? Semmoinen kastikkeen suunnitteleminen ja miettiminen? No se suunnitteleminen ja miettiminen on ehkä se vaikein osuus siinä, että me tehdään tietyille tahoille ihan niiden omia kastikkeita ja meillä tulee aika paljonkin kyselyä siitä, voisiko saada jonkun oman kastikkeen. Että tällä hetkellä on aika kova buumi kauppiailla ja muilla, että on omaa. Että kyllähän lähes jokaisella K-kauppiaallakin taitaa tällä hetkellä melkein olla sitä jotain omaa oluttakin hyllyssä. Ja joillakin sitten halutaan sitten omaa kastiketta. Ja meidän kastikkeet on myös saatavissa sitten isommissa pöntöissä, että niitä käyttää joissakin kaupoissa sitten palvelutiskissä, että mä ostaa lihat kesällä valmiiksi ja näin. Mutta se on se niin kuin jollekin custom-kastikkeen tekeminen, niin se on vähän semmoinen haastava itselle ainakin. Että meillä on tietyt jutut, mihin ei lähdetä, että meillä on puhtaat lisäaineettomat maut ja näin, mutta että siinä vähän tulee semmoinen jumi välillä siihen, että jos joku nyt sanoo, että mä haluan nyt kastikkeet tehdä meille joku omat, niin menee sitten vähän ehkä niin kuin lukkoon, että se pitää tulla automaattisesti. Mutta että onhan meillä sitten tiettyjä aina siellä takataskussa, mitä voidaan sitten niin kuin valmiiksi suunniteltuna sitten, mitä voidaan pistää jollekin tuotantoon sitten. Okei, no mutta koko perhe muutti Lappeenrantaan rouvan vaatimukset. Ei, se oli itse asiassa mun idea. Okei, mutta siis koko perhe on siellä, niin onko perheellä mitään osuutta tähän kastikkeen valmisteluun? Meidän lapset ei suostu syömään mitään muuta ketsuppia kuin meidän ketsuppia, yes. Että sehän nyt on semmoinen kiva juttu. Tekeekö ne viikonloppuisin pitkää päivää tehtävä? Ei suostu. Se on lapsi, älä, hei toi on se eka virhe, älä kysy. No ei ne vaan tuu sinne. Meidän vanhemmat tytöt, niin ne on kyllä ilmoittanut, että hei, haluu soosbuulaakille töihin, että ne haluaa, että pappa ostaa jätskikiskan heille.
Menikö ne sinne sekaan? Meni. Hyvä. Pitää mennä. Et sä ois halunnut. Ne haluu jätskikiskaa. Anna nyt meidän tähän hommiin. Joo. Ne haluu oman jäätelökioskin, mutta sit meidän pienin tyttö, niin hän on kyllä päättänyt, että hän tulee töihin meille, että hänestä tulee joku johtaja vai mitä sä nyt sanoit. No toi on hyvä mun mielestä asenne. Kyllä. Joo. Suoraan johtajaksi mun mielestä se on. Joo, eihän tässä mitä nyt. Pitäisikö olla enemmän mandariinia? Laitaanko vähän lisää? Laittaa vähän lisää. Et se on vissiin kattonut näitä mun touhuja, kun joutuu tekemään kaiken itse tällaisessa aloittelevassa yhtiössä, niin se ottaa sitten jonain päivänä yli vaan, sit voi olla heti vaan johtaja. Mutta tiedätkö, se voi olla semmoinen, että susta lähtee niinku sellainen energia, koska jos sä nyt katot tähän ympärillesi, niin sä teet nytkin kaiken. Niin, kyllä. Tekijä, mies. Niin. Joo. No hei, onko sulla mitään muuta niinku intohimoa kuin nämä kastikkeet? Olisiko sulla toivetta laajentaa johonkin? No me ollaan itse asiassa laajentamassa meidän toimintaa vähän. Mulla on kauhean hinku aina savustaa kaikkea. Ja on vähän lähdetty nyt sit, kun on tullut tällaiset jenkkityyliset savustuskisat Suomeen kanssa, niin jossain vaiheessa oli omalla pihalla niin 9 savustinta. Että kyllähän nyt silleen paljon leluja pitää miehellä olla. Ja sen niin, takia sä muutit Lappeenrantaan, että saa ison piha. Joo, se oli osa syy savustimille. Siihen. Mutta et savustimia löytyy pihalta paljon ja lihoja savustellaan niissä. Ja siinä vähän nyt sitten, että meidän kokoisessa yhtiössä niin kaikki, mitä laittaa someen, on niin kuin tietysti meidän itse tuottamaan. Ja siitä on tullut kuluttajilta vähän kyselyä, että hei, viittisikö nyt joskus niin kuin tälle, että laitat kauhean kivoja kuvia savustuslihoista, että viittisikö jos vaikka silleen, että tehdään jotain myyntiäkin ja meillä on nyt vähän pop-appeja ollut siellä sun täällä ja nyt mennään sitten muuttaa uusiin toimitiloihin, niin päästään sitten siihen, että meillä on mahdollisuus myöskin sitten alkaa tilauksesta valmistaa sitten lihoja myyntiin. Me päästään ihan kohta syömään tosi hyvin, kun me päästään maistamaan näitä ruokia, mitä me tehtiin, sekä viiniä, jonka Linne ja Alex on valinnut meille tämän päivän viiniksi. No niin, nyt viinin maisteluun. Katsotaan, mitä Alex ja Linne on meille valinnut. Viikon viiniksi nappasimme ruokakaupoissa myytävän Torresin Sangre de Toro Redin, jossa on vain 5,5% alkoholia. Sen tuoksu on maanläheinen sekä kypsän marjainen. Erittäin kevyen viinin maussa voi erottaa muun muassa kirsikoiden ja punaherukoiden aromeja, ja suutuntuma on marjaisan pehmeä. Onko näin? Oliko totta? Pehmeä. Mm-hmm. No. Kyllä. Joonan tää marjaiset. Saaks maistaa jo? Joo. No, mulla on taas tää sama. Tää on hyvää. Niin. Mä oon niin helppo. Kevyt. Mites pizza? Tää on nyt tällainen, koska siinä on vähän alkoholia, niin sehän maistuu niin erilaisia. Onpas rapsakka munakoisa. Miksi te tolleen niinku ihan paljain käsin, kun mä ajattelin, että mä laitan tän paperin? Onks tässä joku etiketti? Ei, kyllähän pizza syödään käsin. Pizza syödään. Hyvä tää sun soosi. On. Hirveä. Mä katoin, että sä holvasit aivan hävyttömän paljon suolaa siihen, mutta tää maistuu ihan superhyvältä. Ei oo yhtään Holvasit. Me ollaan kyllä todettu tuossa meidän tuotekehittelyssä, että kannattaa tehdä niitä juttuja, jotka maistuu hyvälle. Että ne myy vähän helpommin. Nyt me mennään kurkistamaan, mikä on ensi viikon, mitä tänään syötäisiin ruokalista. Maanantaina tehdään korealaista possupatonkia ja tiistaina kokataan tikka masalaa seitistä. Keskiviikkona teemme sitruunaruutuja ja torstaina makkara katkarapupastaa. Perjantaina ruokalistallamme on piripiri kana ja kasvikset sekä broileripelti. Vieraaksemme saapuu broileriasiantuntija Vesa Saarenmaa. Nyt meillä on siis ihanaa mantelikakkua. Kyllä. Tämä oli gluteeniton myös. Tämä näyttää mun mielestä tosi niin kuin mehevältä. Parantuuko maailma, jos me syödään gluteeniton? Mitä nämä kukaan? Jotkut tarvitsee sitä välttämättä. Ei, juu, en mä sitä tarkoittanut. Onko nämä kukaan syödä? Korvokkeja. Voi. Yes. Ne on syötäväksi tarkoitettu. Tämä on aina vähän joten kysymysmerkki. Tämä on hyvää. Tosi mehevää. No. On. Just veikkaa, että tämä voisi olla semmoinen, että huomenna jääkaapissa, kun pitäisi, niin tulisi vähän semmoinen mutakakku-fiilis, koostumus. Aika tämmöinen ilmava ja hyvä. On. Vähän tuonne Grahamimainen.
Ja sitten voisi kuvitella, että tässä olisi aika kiva myös seurana joku liköön. Mm. Ja myös voisi laittaa marjojakin tähän, jos haluaa jatkaa tätä. Mitäs sä Milla tuumaat? Onko tämä sun mielestä se kakku, minkä sä haluaisit osata leipoa, kun sä oot sanonut, että sä et osaa ja sä et leipo? Mä vihaan leipomista. Niin kuin, arvostan kyllä kaikki, jotka leipoo, mutta se ei ole mun juttu. Mä en itse asiassa hirveästi ole mikään makean ystävä. Mä oon nyt opetellut syömään kakkuja. Ja tää on kyllä tää menee. Tää oli helppo tehdä. Mut hei, tuhannet kiitokset teille molemmille, että tulitte tänne tänään meidän seuraksi. Ja kiitos Harri rapeista munakoisoista ynnä muusta. Ja oikein hyvää loppuiltaa sinne kotikatsomoihin. Nähdään viikon kuluttua. Moikka. Moi. Continued.